Yrittikö joku tulla äsken esiin? Kuka olet? Mä olin epäilettömästi kuullut kaksi kertaa sen, mitä Marko sanoi. Niin minäkin. Mä en nyt oikein ymmärrä tätä hommaa. Mäkään. Marko on kirjoitti täällä, että kohta boksista kuuluu kohta oi viime. Mä kuulin näistä. Muka. Niin, minäkin muka. En oo... Mikä on seuraava numero? 3, 4, 5. Otetaan uudestaan. Mikä on seuraava numero? 3, 4, 5. Osaatko laskea? Otetaan uudestaan. 3, 4, 5. Muistatko vielä, mikä minun nimi oli? Joo, kyllä se on totta. Siis. Ei sitä ikinä täällä ollut, vaan yhdessä, ainahan täältä yhdeltä viimeistänyt lähtenyt. Mukana ja sitten lähdetään kaikki pois. Tiedän, että on oikein. Sä tuon lämmittimeen, me varsin voi torkuun. Tullaan herättää sun. Mä vaikka tuohon spiritismihuoneen. Niin, spiritismihuoneen sen torkuun. Tuiju.